Tiedättekö missä nyt ollaan? Nyt ollaan kaasuputkessa. Nämä on niitä merenalaisia putkia. Kaikuu aika hyvin. Toivottavasti tää tuuli ei häiritä sitä kuvaamista nyt paljon. Nyt sitten. Näitähän ne on mitä tuolla on mennyt rikki tuolla meren alla. Tää on Nord Streamin putkea tämä. Tässä. Ja tässä on toinenkin pätkä vieressä. Ja rupesin tuossa miettimään sitä asiaa, että mitenköhän tää homma menee näissä. Miten tämmösen saa rikki. Tää on aika valtavan kokoinen. Tää on niinku joku 130-140 senttiä halkasijaltaan. Tosta saa mittakaavaa kun auto on tossa. Ei se tonne sisään mahdu, mutta on aika iso. Katsotaan tää rakennetta tarkemmin tästä näin. Niin tässä on tämmönen niinku 40 milliä ainakin 4-senttinen teräs. Sitten täällä on tämmönen muovi tässä välissä, niin kuin ruostesuojaksi sanovat, korroosiosuoja. Sen jälkeen on betonivalu ja tätä betonia on tässä verkon kanssa niin tommonen joku 8 senttiä anteeksi. Ja sisällä on sitten maali. Tämmönen liuku kitkapinta tässä näin, että ei tuon kitkaa virtausta parantava maali. No jos nää on siellä merenpohjassa näin, niin kyllähän tosta voi koukkaista niin kuin se Suomi-Viro väli. Niin kyllähän tohon saa koukuja vettyä sitä sivulle päin, niin jostain se rikki menee, todennäköisesti saumasta. Ja kysymys nyt on semmonen vähän, että kun ankkuri on pohjassa, kun epäillään, että sitä ankkuria on käytetty siinä hommassa, niin tuleeko se ankkuri tän yli? Onko siinä paatissa esimerkiksi, mikä siinä oli se venäläisten paatti? Niin jos se ankkuri, ylettääkö se ankkuri, niin kuin tästä se ankkurin kauha mikä siihen jää, niin ylettääkö se ottaa kiinni tosta etees? Koska se ankkuri ei näytä mitenkään kauhean isolta siinä. Tässä on havainnekuvaa, kun se ankkuri siellä pohjassa kulkee. Ja mun mielestä se kyllä saattaisi tulla tänne yli, tai se vaatisi ainakin monta kertaa vetää sitä tänne yli, jotta se niin kuin saattaisi vetää tän vinoon tän kaasulinjan. Se mikä meni siellä Tanskan lähellä, Etelä-Ruotsin lähellä, niin siellä oli räjähdyspanos ihan itsessä, tai useampikin räjähdys, se meni kappaleeksi putki. Ja kyllähän räjähdyksen voima veden alla tämmöisenkin särkee tietenkin. Sehän pyrkii puristamaan tää luttua. Mun mielestä vähän saattaisi käydä niin, että se ankkuri pyörähtäisi ton putken yli, ja sitä pitäisi vetää monta kertaa. Ja jos katsotaan nyt sitä sen venäläisen paatin liikehdintää, niin se näyttää minun silmään aika normaalilta ankkuriliikehdinnältä. Eli sehän on tullut täältä idästä päin tähän se SGV-flotti, se paatti, jota epäillään. Se on tossa kohdalla todennäköisesti heittänyt ankkuri alas. Ja sen jälkeen se on kellunut tänne päin tosta. Se on varmaan ollut kaarimainen tuo liike enemmän tänne. Eli se ankkuri on jossain täällä pohjassa tällä kohdalla. Se on saattanut mennä pidemmälle. Tämä Marine Traffichan ei ota ihan tarkasti sitä. No sit se jää se ankkurin varaan. Tuuli on ilmeisesti ollut niin kuin täältä lounaasta päin, tai kumminkin lännestä jostain täältä. Se on lähtenyt tässä sen ankkurin varassa, se on tarttunut pohjaan, se on lähtenyt tässä liikehtimään. Tämä punainenhan on hitaampi viiva tässä näin. Tässä se on pyörinyt se ankkurin varassa, niin kuin itse liikehtinyt tälleen näin. Sitten se on nostanut ankkurin ylös tästä, eli se on se on ollut varmaan tarkkaan ottaen tuossa kohdalla lähtenyt nostamaan ankkuria ja lähtenyt etenemään eteenpäin ja lähtenyt ajaa pois. Eli se ankkuri on ollut jossain täällä näillä main suunnilleen, tämmöisen nopean arvion mukaan. Ja nämä liikkeet tässä ei ole mitään kaasuputken edestakaisia raahausliikkeitä tässä, vaan tämä on ihan normaali ankkurointikuvio. Se kaasuputki on, jos se on tässä kohdalla se kaasuputki, mihin se ankkuri on pudotettu, niin silloin se on ollut tässä, mutta ei se sitä ole niin kuin nykinyt sen kummemmin siinä, eikä mitään montaa kertaa ajanut yli siitä tosta noin. Sehän on jännä, tarkkaa sijaintia sille putkellehan ei niin kuin yleisessä tiedossa ole sinällään. Ja sitten on vielä sekin, että on sanottu, että jossain kohti tämä on peitetty soraan, että siinä olisi niin kuin 2 metriä soraa päällä, se on veden pohjassa. Niin silloin varsinkaan, niin kyllä se ankkuri on aika huono vaihtoehto saada se poikki. Eli kyllä siinä voisi olla vähän tämmöinen sukellusvene sabotaasin tynkäkin tietenkin ajatuksena tulla mieleen, että siellä on sukellusveneellä käyty aikaisemmin jo, tai sukellusrobotilla laittamassa sinne jokin räjähde, koska se seisminen ilmiö havaittiin Suomessa, ja myös norjalaisethan havaitsi sen kanssa. Ja siitä oli sitten nillitetty, että ei ole mukaan suomalaiset ja havainnut, kyllä se Suomessa havaittiin se räjähdys.
tällaisia nämä torvet kuulkaas on, mitä siellä merenpohjassa kulkee. Aika heviä tekoa.